Joo, tässä taas. Suomenkin uutisiin oli päässyt uutinen siitä, että Amerikassa asustava salaliittoteorikko Alex Jones oli saanut niin kuin sakon. Melkein miljardin dollarin sakon. Tässä vaiheessa rupeaa ihmettelemään, että mitä hemmettiä. Ymmärtääkseni tämä amerikkalaisessa osavaltiossa, jossa ei ole niin kuin hintakattoa sinänsä. Tietääkseni hän valittaa tuomiostaa sinänsä, että tässä vaiheessa rupeaa vähän niin kuin ihmettelemään. Itse asiassa mä ymmärrän kyllä, että tuomittiin tästä, vaikka oliko se joku Sandy Hook kouluammuskelussa, se sanoi, että olisi ollut näyttelijöitä, mutta tämä oli väärää tietoa, se pyysi anteeksi siitä ja myös yritti maksaa korvauksia, mutta se meni oikeuteen sinänsä ja tästä tuli aika mielenkiintoinen tilanne siinä vaiheessa. Ja eikö tästä saa hienon salaliittoteorian? Niin kuin oikeasti, miljardin dollarin arvosta, tai 960, mitä se nyt oli, 965 miljoonaa dollaria korvaukset näille kuolleille perheille, jotka oli siinä, että vau. Wow. Että miten tämä muuten näkee kuin poliittisena niin kuin iskuna sinänsä ja muita vastaavaa. Hei, salaliittoteorioita ja muita ihan vapaasti vaan, uskohan tämä edelleen, että se 9.11. terrori-isku oli valtion suunnittelevia ja muuta. No itse mä luulen, että valtio ei pysty suunnittelemaan, ne on pelkästään epäpäteviä. Mutta tämä on aika mielenkiintoista sinänsä. Koska tässä on sitten kai, että väärää tietoja ja muita ei saisi levittää tämän oikeudenkäynnin mukaan. Ja ne ei taida tajuta, että mitä ne tuli ehkä tehneeksi, niin kuin jotkut kommentoi. Käsitetkö, että tässä vaiheessa poliitikkoja ja valtamediaa voidaan ehkä myös vaatia korvauksiin näistä asioista, samoin reportereita ja muita, jos ne on antanut väärää tietoa. Eli, mutta tämä on tämä amerikkalainen oikeusjärjestelmä tässä vaiheessa. Ja eikö tämä nyt niin kuin oikeasti näytä sieltä, niin kuin, jos miljardin sakot määrätään niin kuin dollareissa, nyt se kai on, no, melkein eurossakin sama. Niin tässä vaiheessa rupeaa vähän ihmettelemään, että mitä hemmettiä. Onko tämä nyt alkaa vähän oudolta tuntua, että miten tämän kokoinen laitetaan yksityishenkilölle? Siinä on ymmärtääkseni näin yritys, mutta senkään määrät ei liitä, että tässä on niin kuin tarvotteena on täysin sulkea hänen suusakkaan tässä vaiheessa. No, onhan niitä monia keinoja, mutta tämä vaikuttaa aika mielenkiintoiselta sinänsä. No, tämä varmasti saa salaliittoteoriikkoja liikkeelle tässä vaiheessa ja en nyt usko, että ne vähentää salaliittoteoriikkoja ja hänen Alex Jonesin kuuntelijoiden niin kuin yhtään niin kuin epäilyjä hallintoa kohtaan ja oikeusjärjestelmää ynnä muita vastaavaa. Ja tässä on niin kuin nähty, että niin kuin somejätit ja muut pyrkii laittamaan sen pois sinänsä, mutta ei tässä nyt mitään uutta. Nehän sulkee presidenttejä ja muitakin kansanedustajia ja muita pois. Onhan suomalaisiakin edustajia suljettu somen alustolta pois, koska ne voi päättää yksityisenä alustana, että mitä demokratiassa puhutaan. No, onpaan tässä. Toivon, niin kuin sanoin, eikä tässä vaiheessa ehkä ne koulusurmassa, jossa perheitä oli lapsia menehtynyt ja niitä, joita se niin kuin vähän tässä tapauksessa harhaanjohtaja, ehkä ne saa korvaukset sinänsä, mutta epäilen tässä vaiheessa, sehän on julistautunut konkurssi, mutta kaikki muut on vähän erilaista tänänsä Amerikassa, isompaa ja suurempaa. Mutta katsotaan nyt, miten tässä käy sinänsä. Valittaa tuomiosta ja jatkuu tämä tilanne. Ja tuskinpa salaliittoteorioiden määrä vähenee ainakaan tästä sinänsä. Mutta hei, hallinto haluaa osoittaa, että hei, me emme hyväksy, että joku antaa väärää tietoa. Se on meidän tehtävämme. Tässä kaikki. Jatkoja.